jälkeen, kun me raskattiin, niin tai kun mä kävin niinku... Mä täytyy olla koko ajan vessassa, kun tuli... Ei, supista ei lihas meni tuolla perään ja se meni niin hellalle, että koko ajan tuli saatana paskaa. Voi niin. Vuosi vaihtuu, vaate kuluu, meikö lenkille, en halua. Kaikki turhaa, turha murhaa, ihmisillä tuskaa, tee sitä paskaa. En jaksa tätä taakkaa, meen ulos, talkan saattaa. Määrä tehdä, ei mua haittaa, en pysty enää ketään laittaa. Netsit eni, ties vei, taita perse, en okei. Mikä musta, tie hättää, ei ainakaan naama tää. Olisi se apu, ei oo, minä elän. Halo. Seuraavana lähetyksessä. Seuraavana, okei. Okay. Nyt uudistus. Kun mekin niinku suoraan aiheeseen, niin tota... Se tuli niinku meille, koska se oli... Se oli ihan kunnollinen ihminen ja tota noin, niin... Joo. Siitä tuli meille ja... Vuosi vaihtuu, vaate tuluu. Meikö lenkille? En halu. Kaikki turhaa, turha murhaa. Ihmisillä tuskaa, tee sitä paskaa. En jaksa. Tätä taakkaa, meen ulos, jalkoon saattaa. Määrä tehdä, ei mua haittaa. En pysty enää, ketään laittaa. Etsit eni, mies vei. Taista perse, en okei. Mikä musta, tie hättää. Ei ainakaan naama tää. Olisi se apu, ei oo. Minä elän, okei. Mä aluksi luulin, että heitti niin kuin jollain läpällä. Se alkoi heittää tätä, että sun koiras alkaa kivan näköinen, että sitä vois vaikka ottaa takalta, että jotain niinku tollaista ihan sairasta huumoria. Että sitten niinku... Tää vaan niinku alkoi, että mun mielestä me voitais niinku jotain syvempää harrastaa. Et mä en niinku tajunnut yhtään, mitä se selitti siinä. Sä voit lähteä kotiin joku sun kavereitten kanssa jotain rakastelemaan, että mä en sunkaan ala rupee lisääntyä. Ja sitten siitähän vasta se suuttu. Se luuli jotain, että se saa mua niinku, sanon mä nyt suoraan, että se luuli, että se saa laittaa sen rakkauden miekon sisälle. No mitäs se kävi? No, sä oot raukkis, jos sä ajat mut raiskata. Mä oon niinku huolestuttava, että miten, mihin tää yhteiskunta menee, kun niinku, et saa niinku, niin miehiä vaan raiskata, eikä mitään niinku, mitään seurauksia siitä, että mä sain niin hirveen kivuttua. No niinkä joo. Tässä hyvä noin. Mut siis... Niin, mut niille, kelle on käynyt samaa, niin tota mä sanoisin vaan, että niinku, et noin miehiä ei kannata luottaa, et siis sellaisia saattaa kukkia. Okei. Okay. Ilmi pysyis koto. Ei joku periaan. Mutta tota... Tiedätkö, niin sinne? Keijo. Vuosi vaihtuu, vaatteet kuluu, meikö lenkille, en halua. Kaikki turhaa, turha murhaa, ihmisillä tuskaa, tee sitä paskaa. En jaksa tätä taakkaa, meen ulos, jalkaan saappaa. Määrät lehde, ei mua haittaa, en pysty enää ketään laittaa. Netsit eni, mies vei, haista perse, en okei. Mikä musta, tie hättää, ei ainakaan naama tää. Olisi se apu, ei oo, minä elän. Okei. Sen jälkeen, kun me raskattiin, niin tai kun mä kävin niinku... Mä täytyy olla koko ajan vessassa, kun tuli... Ei, supista ei lihas meni tuolla perään ja meni niin hellalle, että koko ajan tuli saarena paskaa. Voi niin.